Auttaisiko akupunktio sinua? Tällä videolla mä kerron, mihin kaikkeen akupunktiosta yleensä haetaan apua ja saadaan apua, sekä mitä akupunktiossa tapahtuu ja mitä hoidon jälkeen sinun olisi hyvä huomioida. Moi! Minä olen Paula Sagulin Akupunktiolähteestä. Olen työskennellyt koko aikuisikäni terveyden ja hyvinvoinnin parissa, kätilönä, sairaanhoitajana, hoitotyöopettajana ja vuodesta 2018 asti yrittäjänä Akupunktiolähteessä. Tavallisia syitä hakeutua akupunktioon on esimerkiksi migreeni, päänsärky, erilaiset lihaksiin liittyvät ongelmat, lihaskireydet, niskahartia, jäykkyys, kuukautiskivut, endometrioosikivut, raskauden aikaiset vaivat. Ne on yleisiä aiheita hankkiutua akupunktiohoitoon. Raskauden aikana voi olla pahoinvointia tai erilaisia kipuja ja sitten välttämättä ei haluta käyttää niitä kipulääkkeitä. Mielen kireys on semmoinen, minkä takia hankkiudutaan hoitoon. Sitten on ahdistuneisuus, mielialaongelmat, stressi on todella yleinen ja sitten univaikeudet myös. Akupunktio tasapainottaa ja rauhoittaa koko elimistöä. Ja sen takia se vaikuttaa sekä kehoon että mieleen, ja kiinalaisessa lääketieteessä niitä ei erotellakaan toisistaan. Vai jos lihaksia kiristää, niin silloin mielikin on kireä tai toisinpäin. Ja ainoastaan tuore vaiva voi helpottaa kertahoidolla. Et yleensä mitä pidempään vaiva on ollut sulla, niin sitä kauemmin siitä palautuminen kestää ja sitä useampia hoitoja se vaatii. Eli kannattaa varautua ottamaan useampia akupunktiohoitoja. Ja usein mä sanonkin, että ota vaikka 3 hoitoa, että sä näet siinä vaiheessa, että lähdetkö sä saamaan jollain tasolla apua. Lievittyykö joku vaiva, harveneeko sen ilmaantuvuus, eli se vaihtelee millä tavalla se lähtee sitten vaikuttamaan siellä elimistössä. Ja klassisen akupunktiohoidon voi aina soveltaa siihen sun tilanteeseen. Esimerkiksi raskaana olevalla katsotaan aina, mitkä on ne raskausviikot ja sovelletaan se siihen tilanteeseen, eikä häiritä sitten niitä sillä hetkellä kehittymässä olevia elimiä esimerkiksi. Täällä klassisessa akupunktiossa saat kertoa kaikki vaivas. Ne mitä sulla on tällä hetkellä ja mistä sä oot elämän varrella kärsinyt. Sillä ne, mitkä sua ei just nyt vaivaa, niin ne voi olla niitä puuttuvia palasia siellä palapelissä, jotka kertoo siitä sun terveystilanteesta ja siitä kokonaisuudesta. Ja kysyn sinulta myös sinun syntymäajan, koska klassisessa akupunktiossa katsotaan myöskin se syntymän ajankohta, koska se saattaa antaa joitakin toisaalta suojaavia tekijöitä ja toisaalta sellaisia riskitekijöitä ja todennäköisyyksiä siihen, että millä tavalla me voidaan sairastua itse kukin. Tämän haastattelun jälkeen sitten sun pulssit saa kertoa omaa tarinaansa sun tämänhetkisestä voinnista. Haastattelun ja pulssien kuuntelun jälkeen mietin sinulle sinun tilanteeseen sopivan neulotuksen. Ja neuloja pääsääntöisesti käytetään aika vähän, eli +/- 5 neulaa on aika semmoinen tavallinen neula. Ja käytössä on hyvin ohuet neulat ja jossain kohti et tunne ehkä ollenkaan sitä neulan laittamista ja jossain toisessa kohti se voi vähän kirpasta, se on niin kuin itikan pisto. Ja joskus harvoin se tuntuu vähän voimakkaampi ja silloin se voi olla vaikka sellainen paarman piston kaltainen. Mutta se kipu menee tosi nopeasti ohi. Neulat jätetään paikalleen noin 89 minuutiksi ja sitten neulojen oloaikana saatat aistia, jos olet hyvin herkkä tuntemaan kehollisia tuntemuksia, niin saatat aistia vähän semmoista kihelmöintiä tai lämmön tunnetta jossain kohti ja se voi tulla hetkeksi ja siirtyä toiseen paikkaan tai tulla hetken päästä samaan paikkaan uudelleen. Mutta iso osa asiakkaista ei tunne yhtään mitään silloin hoidon aikana. Hoitoaikaa varatessa sun kannattaa miettiä se päivän ohjelma sillä tavalla, että sulla ei ole enää mitään suuria ponnistuksia vaativia
asioita samalle päivälle, koska se hoitopäivä kannattaa viettää joko rentoon oleiluun tai kevyeen tekemiseen. Ja silloin hoitopäivänä ei kannata käydä saunassa, eikä harrastaa enää hikiliikuntaa eikä seksiä, sillä on tarkoitus, että se hoito tekee sun kropassa töitä ja hoitaa sinua, että se energia ei menisi mihinkään muuhun silloin. Varaa tästä videon alta aika omaan akupunktioon. Nähdään akupunktiossa.